hyvin perää laajasti, hyvää. Hyvä. Aleksilla hyvä suunta, vielä vaan kädet suorempana. Kyllä, Aleksi, sähän ja kehityt. Yhdet vielä siellä. Joo. Jaloilla hyvin töitä, rohkeasti eteenpäin ja lähden vähän perään. Vähän niin kuin pikajuoksu telineestä konsana. Hyvä. Vielä pari jokaiselle. Hyviä heittoja. Pää yli eteen. Sivurea heitto, mutta hyvä kroppaan taivutus ja hyvä kaari. Alta ylös, eli nyt kaksi tekemää, kaksi ottaa vuoroaika, kuusi kappaletta suoraan ylöspäin. Pompusta kiinni ja uusi, kuusi peräkkäin. Palloa pilveen, liiku sen mukaan, mihin pallo menee. Hyvä, sitten kun olette heittänyt kuusi, niin pallo kavereille ja kaverit jatkaa lennosta. Hanna saa oranssin pallon, se on tyttöjen pallon näköinen. Hyvä, ja vähän estä pois ja sitten lentää. Ja juoksi Aleksi kiinni ja jatkuu. Ja Aleksi suoraan ylöspäin. Hyvä. Jalat rinnakkain. Kierrä sivusta. Ponnista eteenpäin ja heitä. No, Aleksi huolella vaan. Jalat maassa ja sitten heittää. Pari jokaiselle vielä.